Kiitos paljon ja tosi kiva, että kutsuitte. Tämä oli tosi ilahduttavaa mulle ja mä toivon, että keskustelu näiden kahden movementin välillä syvenee ja jatkuu ja kehittyy. Ja mua tietysti kiinnostaa paljon, että miten tämä mun provokaatio otetaan siellä vastaan sekä eläinoikeus- että vassari piireissä. Mutta mä menen asiaan, niin mulla on siis diat, mä avaan noin diat tosta ja sitten mä en ole tätä siis kokeillut puhua läpi, eli, eli en ole vielä ihan varma siitä, että miten kauan tähän menee, mutta mä koitan seurata kelloa myös. Itse asiassa mulla ei ole kelloa. Jos odotatte ihan sekunnin, niin mä haen puhelimen ja sitten mä pystyn itse valvomaan itse. Hetki. No niin, eli mä oon siis tosiaan kuvataiteilija ja mä näytän muutaman työn tässä alla, eli mä oon tehnyt yli 20 vuotta tämän monilajisuuden kysymyksen äärellä erilaisia projekteja ja yhteistyötä, joka on tavallaan johtanut siihen projektiin, joka mulla on ollut nyt tekeillä ehkä jo 5 vuotta. Mä oon tätä eläinkapitalismia-aihetta niin tutkinut tarkemmin. Ja jos mä vähän näitä eri kehyksiä, joiden kautta mä oon tätä lähestynyt, eli oikeastaan 10 vuotta sitten melkein jo kysymykset monilaisuudesta pyörii aika paljon niin kuin epistemologisten kysymysten ympärillä, eli puhuttiin Donna Haraway Nature Cultures ja Bruno Latourin Parliament of Things ja erilaiset niin kuin tietämisen tavat ja episteemiset kehykset oli oikeastaan se tapa, jolla aika paljon lähestyttiin sitä, että miten ihmisen ja luonnon suhteet on niin kuin yhteenkietoutuneita ja alettiin niin kuin posthumanistisessa kehyksessä purkaa tätä binääriä luonto-ihminen, ihminen, toiset lajit. Eli se oli aika tämmöinen ikään kuin epäpoliittinen kehys. Ehkä Arawayn työ on poliittisempaa kuin miten nyt ehkä se valtavirtaan tullut tulkinta niistä on, mutta silti ehkä kysymys oli enemmän siitä, että yritettäisiin nähdä nämä yhteydet sen sijaan, että politisoitaisiin hirveästi sitä, että miten nämä erilaiset eriytymiset on syntynyt. Toisten puolue 2011 oli tällainen oikeiston ensimmäisen äärivyöryn, tämä oli Jytkyn vuosi, niin äänivyöryn edessä ja tämän edellisen näyttelyn jäljiltä aloin miettiä sitä, että millä tavalla niin kuin luonto on edustettuna tai toislaiset on edustettuna lajissa ja siinä ikään kuin haastoin sitä ajatusta, että tämä läntinen lakikehys on hyvin ihmiskeskeinen ja oikeastaan perustuu sille, että toislaiset ja luonto on ikään kuin ulos suljettu ja että noustaan sen luonnon yläpuolelle jollain tavalla. Ja kysymys näistä oikeuksista alkoi silloin tulla valtavirta, eli kysymys luonnon oikeuksista toisaalta ja toisaalta eläinten perusoikeuksista ja ei-inhimillisten olentojen non-human legal personhood ja niin tällaiset kysymykset. Sitten Laura Gustafssonin kanssa ollaan tehty pitkään yhteistyötä. Tämä oli meidän ensimmäinen projekti, Naudan historian museo, joka käsitteli tavallaan sitä, että miten historiankirjoitus on aina kirjoitettu voittajan, eli ihmisen näkökulmasta, ja mitä voisi olla historiankirjoitus toisen lajin näkökulmasta. Ja nythän tämä on valtava tieteen ala jo, tämä niin kuin, toislajisten historiat, ja niitä on tullut erilaisia sekä tieteen että taiteen puolella, mutta tämä oli meidän jo 13 vuotta sitten, eikö mitä, niin 13 vuotta sitten, melkein 12 vuotta sitten valmistettu kokonaisuus, jossa koitettiin katsoa sitä, että miten niin kuin sellaiset käsitteet kuin edistys tai hyöty näyttäytyy naudan näkökulmasta. Ja tässä oli paljon biokapitalismin kritiikkiä, joka oikeastaan liittyy aika paljon siihen työhön, mitä mä oon nyt tehnyt. Mutta silloin me ei käytetty täällä tällaista niin kuin marksilaista kehystä tai analysoitu niitä talouden rakenteita niinkään, vaan oikeastaan ehkä tieteen näkökulmasta katsottiin, että millä tavalla tietynlaiset niin kuin progression tai jotenkin edistyksen tai teollistumisen käsitteet miten niitä on hyödynnetty ja käytetty suhteessa toislaisiin eläimiin. Ja Epäihmisyyden museo, myös 10 vuotta sitten valmistunut näyttely, käsitteli sitten ihmiselämän suhteita niin kuin antroposentrisen ideologian näkökulmasta. Eli ajatus, että on tällainen ei vain spesismi, vaan antropocentrismi, eli ajatus siitä, että on niin kuin
tietynlainen ihmiskäsitys, tietynlainen käsitys siitä, mikä on ihminen, kuka on niin kuin human proper. Ja sitten kaikki, jotka poikkeaa tästä jollain tasolla joutuu eläimellistetyksi ja tällä oikeutetaan sitten erilainen väkivalta ja sorto ja riiston rakenteet. Eli oikeastaan se, että millä tavalla sitten ei-valkoiset, ei-eurooppalaiset, ei-miehiset kehot on eläimellistetty tässä kolonialistis-kapitalistisessa kehyksessä. Mutta siinä niin kuin nimenomaan käsiteltiin tätä kysymystä ihmiseläinten suhteesta niin kuin, tämän ideologian näkökulmasta, eli on antroposentrinen ideologia, joka sitten tuottaa niin kuin tätä erontekoa ja näitä hierarkioita. Ja mä luulen, että tämä on aika valtavirtainen ajatus myös kriittisen eläintutkimuksen puolella. Ajatellaan, että nimenomaan nämä ideologiset perusteet on se, mistä sitten syntyy niin kuin nämä häiriintyneet valtasuhteet. Ja sitten oikeastaan niin kuin sen jälkeen jotenkin ehkä semmoinen, että tämä nykyinen projekti on lähtenyt tietysti turhautumisesta toisaalta siihen, että tuntuu siltä, että nämä eri kehykset, siis tiedon ja lain ja historian ja ideologian kehykset, ei oikein pääse niin kuin siihen ytimeen, että ne niin kuin tuntuu, että tietoisuus kasvaa, meillä on valtava ymmärrys näistä asioista, mutta mikä ei oikein muutu suhteessa toislajisiin, tulee vaan niin kuin enemmän selitystä siihen päälle tai enemmän tietoa, mutta ne käytänteet ei niin kuin jotenkin muutu. Ja samaan aikaan siitä itse vasemmistolaisena ajattelijana poliittisesti äärimmäisen turhautunut siihen, millä tavalla eläinkysymys on jatkuvasti niin marginalisoitu vasemmistolaisessa perinteessä. Ja tuntuu, että sitä, niin kuin, jos sitä mainitaan, niin sitä mainitaan niin kuin vähän alaviitteenä, että se on niin kuin osa sitä luonnon riistoa, eikä oikeastaan niin kuin hahmoteta sitä, mikä mä luulen, että melkein kaikille eläinaktivisteille tai eläinoikeusperinteistä tuleville ihmisille on aika selvää, että se on niin kuin aivan massiivinen riiston alue, joka on siis sekä ilmastonmuutoksen että ihmisoikeusrikkomusten, että lajien sukupuuton, että niin kuin melkein minkä tahansa pahan, mikä maailmassa nyt on, niin se on niin kuin siellä keskeisenä. Että on tällainen valtava ilmiö ja sitten tietysti se valtava kärsimys, joka siihen liittyy ja miten voi olla, että vasemmisto, joka on niin kuin perinteisesti aina ollut sen heikomman puolella ja niin kuin juhlistanut sitä, että me ollaan heikompien puolella ja me puolustetaan niitä kaikista heikoimmassa asemassa olevia, niin voi niin kuin kategorisesti melkein niin kuin ohittaa tämän kysymyksen toislajisten eläinten hyötykäytöstä ja riistosta. Ja tämä turhautuminen tähän on sitten johtanut siihen, että mä oon ajatellut, että pitää käydä tähän kamppailuun niin kuin vasemmiston omin aseen ja niin kuin yrittää ymmärtää sitä, että mikä siellä niin kuin vasemmiston perinteessä on sellaista, mikä estää tämän keskustelun syntymisen ja estää niin kuin tämän eläinkysymyksen nousemisen pöydälle, koska mä koen, että siinä on jotain hyvin niin kuin oireellista siinä, millä tavalla, kun siitä alkaa puhumaan hyvin erilaisissa yhteyksissä, minkälainen torjuntareaktio siitä syntyy hyvinkin vasemmistolaisissa yhteyksissä. Ja tämä on sitten tämä mun projekti, joka on englanninkielinen. Mä oon joutunut vähän kääntämään näitä sanoja. Voi olla, että mä käytän hassuja suomenkielisiä käännöksiä, koska mä en ihan kaikkia nyt ehtinyt keksiä, että mitkä on eri termit suomeksi, mutta voidaan sitten puhua niistä, tai mä käytän englanninkielisiä sanoja. Mutta että on nyt lähinnä viimeiset ehkä 5 vuotta mä oon aika aktiivisesti tutkinut oikeastaan sitä niin kuin teoriaperinnettä, joka tulee eläinoikeusdiskurssin ja marksilaisen teorian siitä välimuodosta ja ekomarksismia, mutta myös sitten niin kuin eläinoikeuspuolelta siitä hyvin pientä marginaalia, joka yrittää tuoda näitä asioita jotenkin yhteen, joka on nyt selvästi niin kuin tulossa sieltä enemmän ja enemmän. Ja mun tavoite on ollut aika poliittinen, että vaikka tähän liittyy jonkin verran taideteoksia myös, nyt enenevässä määrin mä oon ruvennut tekemään niin kuin taideprojekteja tähän liittyen, niin aika pitkälle tämä on ollut ihan tällaista niin kuin yritystä rakentaa niin kuin kieltä ja diskurssia ja keskustelua ja tuoda ihmisiä yhteen, jotka on pohtinut näitä asioita teorian kautta eri puolilta. Ja tässä on tämä mun projektin maskotti, voisi sanoa, on tällainen punainen hevonen, joka tulee Kuzma Petrov-Vodkinin fantasiateoksesta vuodelta 1925. Ja tässä niin kuin, hirveän hienossa sosialistisessa teoksessa talonpoika ratsastaa kommunistiseen huomiseen vallankumouksen punaisella hevosella. Ja tässä tämä herättää kysymyksen siitä, että onko tämä hevonen vain symboli ja mitä tapahtuu, jos sen hevosen ottaa niin kuin vakavasti. Että onko kysymys siitä, että vaan
itse asiassa juuri tämä hevonen voi johdattaa meidät kommunistiseen tulevaisuuteen, vai juuri niin kuin yhdessä hevosen kanssa me voidaan päästä sinne sosialistiseen tai kommunistiseen tulevaisuuteen, vai onko nimenomaan tämä hevonen se niin kuin sosialismin todellinen subjekti? Eli tämä on sen takia ollut mulle herkullinen tämä Petro Vodkinin maalaus siinä, että se on tarjonnut tavallaan tämmöisen lähtöpisteen tälle tutkinnolle. Ja mä en osaa tätä animal cap, ehkä se eläinkapitalismiksi kääntyisi suomeksi, jota hyvinkin voisi käyttää tässä yhteydessä. Eli mä ajattelen animal capitalism-termillä en pelkästään niin kuin eläinten, toislaisten eläinten hyötykäyttöä, vaan myös eläimellistämistä. Eli miten tämä, niin kuin, koska me ollaan myös eläimiä, eli tämä ihmiskeskeisyyden purkaminen posthumanistisessa kehyksessä ja tämän antroposentrisen ideologian purkaminen tietysti tarkoittaa myös sitä, että ymmärretään, että me ollaan itse eläimiä ja että sellaista ehdotonta rajaa meihin ja muihin ei ole, tai että ne on eri tavalla sosiaalisesti konstruoitu. No, tämä usein unohtuu poliittisessa keskustelussa, koska tietenkin on hirveän tärkeää pitää yllä näitä rajanvetoja ihmisen ja muiden lajien välillä, koska eläimellistäminen on niin väkivaltainen käytäntö. Ja mä nyt tavallaan tehnyt sellaisen niin kuin sanotaanko ehkä sellaisen marksilaisen loikan, että sen sijaan, että mä katson tätä kysymystä eläinten näkökulmasta, eli millä tavalla kapitalismi koetaan eläinkehoissa, mä yritän tarkastella sitä kautta, että millä tavalla kapitalismi tai pääoma näkee eläinkehot. Ja tästä näkökulmasta voi ajatella, että se ihminen on yksi eläin muiden joukossa. Ja oikeastaan ne rajavedot siihen, että minkälaisia eläimiä voi hyödyntää millä tavoin, on niin kuin sosiaalisia erotteluja, jotka ei oikeastaan perustu biologiaan. Eli sillä tavalla mä niin kuin lainaan sieltä Marxilta sen pääoman näkökulman siihen, että mikä se eläin on. Että se eläin ei ole biologinen toiset lajit, vaan se eläin on konstruoitu sosiaalisesti, jotta voidaan eri tavoin hyödyntää toisia kehoja ja toisia toisin tavoin. Sitten ehkä ihan lyhyesti vielä tästä, niin kun, että minkä takia tämä vasemmiston perinne tai minkä takia nimenomaan tämä kehys on ollut mulle sellainen tärkeä, niin oikeastaan tästä lähtökohdista vähän myös sitä, että tämä tuntuu kummalliselta, että eläinkysymys on vielä niin marginaalinen, koska meillä on niin valtava määrä erilaisia niin kuin monilajisuuteen ja ihmisen luonnonsuhteisiin kehittyviä erilaisia niin kuin koulukuntia. Eläinoikeusliike tietysti on tosi vahva, posthumanismi, veganismi, vegaanibuumi, kysymys luonnonoikeuksista valtavirtaa myös lainsäädännön tasolla, ekososialismi, me tiedetään, se on tullut nyt niin kuin yllättäen taas valtavirtaan. Sitten climate justice, mä en tiedä miten se suomentaa, mutta on tietysti niin kuin iso ilmiö. Ja mun niin kuin havainto on ollut se, että kaikissa näissä on oikeastaan vähän erilainen teoreettinen lähtökohta ja erilainen analyysi siitä, mikä on se ongelma ja myös erilainen strategia siihen, että mikä se on se ratkaisu. Eli eläinoikeusliikkeellä, ja nyt mä tiedän, että te ette ehkä tunnista itseänne mistään näistä, nämä on yksinkertaistuksia, jotka ei varmaan välttämättä pidä paikkaansa, mutta noin niin kuin yleisellä tasolla, jos ajatellaan, että mistä on kysymys. Tätä voi myös haastaa, mutta näin mä oon tämän asian nähnyt. Että eläinoikeusliikkeellä ainakin jossain valtavirran kulmassa on ajatus niin kuin tästä singeriläisestä spesismistä tai lajisorrosta, jossa niin kuin palautetaan tavallaan se toislaisten eläinten sorto siihen ihmisen erityisyyteen, human exceptionalism. Ja tämä on haastavaa niille ihmisille, jotka koko ajan kokee aktiivisesti ja akuutisti sitä eläimellistämistä, eli sitä, että he ei itse asiassa ole koskaan kuulunutkaan tähän niin sanottuun ihmisyyteen, joka sitten assumingly niin kuin sortaa kaikkia muita. Posthumanismi sitten taas, niin kuin aiemmin sanoin, tämä antroposentrinen ideologia, joka niin kuin tavallaan lähtee siitä, että kuka on niin kuin ihminen, kuka kelpaa ihmiseksi, millaiset kehot, millaiset toimijat kelpaa ihmisiksi. No, ei valkoiset, ei miehet, niin edespäin. Sitten on muut lajit ja niin edespäin. Luodaan tällainen hierarkia siitä, että kuka on anthropos, kuka kelpaa ihmisen esimerkiksi. Mutta tämä posthumanismi ei myöskään sitten, ei oikeastaan selitä, että minkä takia. Eli ei tarjoa niin kuin
sitä syytä, että okei, no halutaan sortaa, mutta miksi halutaan sortaa? Että onko se vaan niin kuin vallanhihmon takia halutaan sortaa vai niin kuin, mistä tulee tämä tarve tällaiselle hierarkialle? Ja sitten toisaalta se ei tarjoa sen takia myöskään suoranaista poliittista strategiaa siihen, että miten tämä niin kuin saadaan korjattua tämä tilanne. Veganismi, joka siinä, ja nyt pitää sanoa, että kaikkia näitä mä puolustan ja pidän hirveän hienoina liikkeinä. Tämä ei ole niin kuin kritiikki näille liikkeille, vaan tämä on analyysiä vaan siitä, että miten tuntuu, että ne ei niin kuin tule yhteen. Veganismi, vegaanibuumi, hieno juttu, mutta pahimmassa tapauksessa tuodaan vain lisää tuotteita markkinoille. Nämä on usein samat, niin kuin hyvin tiedämme, samat valtavat lihanjalostamot, jotka tuottaa sitten vegaanituotteita siihen rinnalle. Eli välttämättä se ei haasta niitä itse tuotannon rakenteita oikeastaan ollenkaan, vaan istuu hyvin niin kuin siihen kapitalistiseen kehykseen. Ja sitten meille myydään sitä ajatusta, että yksilövalinnoilla pystytään niin kuin muut. Et kun mä en nyt osta sitä jogurttia, niin sitten eläintuotanto katoaa, mikä on mun mielestä hirveän vaarallinen harhaluulo, koska mä en laisinkaan usko, että tällä on siis sillä on vaikutusta siinä mielessä, että boikotti on aina hyvä asia, niin kuin tiedämme muistakin boikoteista, ja se on myös ihmisen oman moraalin kannalta hyvä asia. Mä kannatan, että kaikki on vegaaneja, mä itsekin yritän olla, mutta se ei niin kuin itsessään ole se ratkaisu. Luonnonoikeusliike on mulle, joka on itse työskennellyt tällä alueella aika paljon, niin se on mulla on tullut niin kuin iso kysymys siitä, että missä määrin tämä niin kuin oikeuksien kehys ja lain kehys tuottaa oikeastaan sellaista, niin kuin, missä määrin se voi niin kuin tuottaa niitä ratkaisuja. Ja ne ongelmat, tai kysymykset, jotka mulla herää tästä, on oikeastaan esimerkiksi sellaiset, että niiden vaikka luonnonoikeuslakien Ecuadorissa tai Boliviassa tai missä Uudessa-Seelannissa, missä niitä on laitettu pystyyn, niin niitä on hirveän vaikea niin kuin, tehdä sovellettaviksi käytännössä ja niitä on vielä vaikeampi, mikä se on enforce, siis huolehtia siitä, että valvoa niiden täytäntöönpanoa. Ja tämä on osoittautunut itse asiassa tosi isoksi ongelmaksi. Ne on valtavan hienoja teoreettisia viitekehyksiä, mutta niillä on hyvin vähän käytännöllistä vaikutusta. Ja sitten tietysti niin kuin tiedetään eläinten, mikä tämä on, niin kuin non-human legal personhood, eläinten perusoikeuksien kohdalla, joka myös on, totta kai kannatan kaikkia näitä, mutta niissä on sellaisia niin kuin lajien välisiä hierarkioita, jotka voi olla tosi vaikeita sitten. Mä pääsen tähän ehkä vähän myöhemmin enemmän, mutta vaikea myydä läpi sellaisten eläinten perusoikeuksia, joille taloudellinen tuotanto nojaa. Eli voidaan hyvin sit lemmikit ja niin esimerkiksi nyt Espanjassa ja muualla on säädetty lakeja, että lemmikit ymmärretään perheenjäseniksi esimerkiksi erotapauksissa ja näin. Eli tällaisia niin kuin hierarkioita, jotka voisit olla vaikea nähdä, että tuottaako ne oikeasti suurta muutosta. Ehkä isoin, mun mielestä on se, niin kuin isoimmat kysymykset on toisaalta se, että useat itse asiassa lait ei ole se ongelma, vaan että laista tehdään poikkeuksia ja sitten se väkivalta tapahtuu poikkeuksien alla. Esimerkiksi eläimiin sekaantuminen on kielletty, mutta poikkeus on eläintuotanto, jossa kuka tahansa saa tunkea mitä tahansa, minkä tahansa tuotantoeläimen, mihin tahansa ruumiinaukkoon, koska vaan niin kuin näin. Ja se on laillista, koska se tapahtuu. Mä en tiedä, onko se Suomessa niin, että se tapahtuu poikkeuksen alla, mutta käytännössä siis meillä on laki ja sitten meillä on poikkeus ja poikkeus tavallaan ottaa koko sen tilan. Ja sitten vielä niin kuin ehkä suurin kriisi mulla tässä tämän lain kohdalla on ennen kaikkea ympäristölainsäädännön suhteen on niin kuin se, millä tavalla me ollaan nähty, että kansainvälinen laki romuttuu meidän silmien edessä, kun me nähdään vaikka Palestiinan kansanmurhan edessä. Jos meillä ei ole poliittista valtaa niin huolehtia siitä, että ne lakeja oikeasti pannaan täytäntöön. Eli se se usko siihen, että kun muutetaan laki, niin simsalabim kaikki järjestyy, niin mä en enää niin luota siihen. No sitten ekososialismin puolella, eli näissä ihmisliikkeiden puolella, niin eläimet usein nähdään, vaikka ekososialismissa tietysti ajatellaan, että koitetaan rakentaa niin kuin vastaliikettä tämmöiselle perinteiselle produktivistiselle sosialismille, jossa hyödynnetään luontoa niin kuin ei huomista olisikaan, niin niissä kuitenkin eläimet usein hahmotetaan vain niin kuin osana luontoa, eli ei niin kuin ajatella sitä eläinten spesifiä roolia.
siinä niin kuin ikään kuin luonnon osana. Ja sitten climate justice-liikkeissä niin usein, ehkä nimenomaan sen takia, että useat näistä climate justice-liikkeistä niin kuin liittyy alkuperäiskansojen elinoikeuksiin, jossa sitten tällaiset suojelutoimenpiteet näyttäytyy kolonialistisena ja niin usein onkin kolonialistisia, rasistisia niin kuin tapoja viedä lisää maita ja viedä elinkeinot ja niin edespäin. Ja sitten sen takia myöskään ehkä tämä eläintuotanto ei ole myöskään näissä keskusteluissa hirveän keskeinen. Eli seurauksena on jotenkin se, että sen sijaan, että meillä on nämä valtavan niin kuin sinänsä hyvät monilajisuuteen liittyvät teoreettiset kehykset, niin jotka kaikki jollain tavalla, niin kuin luulisi, että eläinkysymys olisi niin kuin kauhean keskeinen niin kuin kaikissa, että ne tulisi yhteen, niin sen sijaan, että niissä on erilainen analyysi, niin se niin kuin, vähän niin kuin magneetin navat, ne niin kuin työntää toisiaan pois. Eli siihen jää tällainen niin kuin tyhjiö, jossa sitten tämä jotenkin eläinkysymys vielä entisestään jotenkin aiheuttaa vielä niin kuin antagonismia ja vastavetoa ja, ja sellaista niin kuin tyhjää tilaa sen sijaan, että se toisi näitä liikkeitä yhteen. Eli tämä on ollut yksi tärkeä motiivi mulle työskennellä nimenomaan tämän niin kuin vasemmistolaisen poliittisen teorian kehyksessä yrityksenä niin kuin nähdä se eläinkysymys jostain muusta kulmasta kuin näistä kulmista ja tuoda siihen joku niin kuin muu analyysi, jonka kautta sit voidaan niin kuin nähdä, että miten me voidaan tuoda näitä yhteen. Ja mä uskon oikeasti, että tämä eläinkysymys on niin tärkeä ja niin keskeinen, että jos me saadaan jollain tavalla ajateltua se uudella tavalla, niin siinä on potentiaalia niin kuin purkaa näitä antagonismeja ja luoda enemmän niin kuin tällaista resonanssia näiden eri liikkeiden välille. Ja tietysti tavallaan taikasana tässä on niin kuin antikapitalistinen vastarinta, eli nähdä se, että miten ikään kuin se yhteinen vihollinen on kapitalistinen markkinatalous, joka nimenomaan tuottaa sitten näitä hierarkioita ja tuottaa näitä tuotannon malleja, tuottaa luonnon riistoa ja kolonialistisia, rasistisia rakenteita. Ja tämän mun projektin niin kuin argumenttina on, nämä on varmaan kaikki teille itsestään selviä, mutta nämä ei suinkaan ole ehkä valtavirran kaikille ihmisille itsestään selviä, mutta että teollinen eläintuotanto on niin kuin tosi keskeinen syy ympäristökriisille, lajien sukupuutolle ja niin edespäin. Se ei ole vain niin kuin yksi alue siellä, vaan se on ihan tosi keskeinen siinä. Ja että eläinten kehojen ja eläinten työn hyödyntäminen ei ole vain niin kuin yksi riiston alue monien muiden joukossa, vaan niin kuin että se on paradigmaattinen tälle järjestelmälle, että voidaan hyödyntää eläinkehoja. Ilman eläinkehojen ja eläinten työn hyödyntämistä niin kuin meillä ei voisi olla kapitalismia sellaisena kuin se on. Sitä ei voi, niin kuin, se on korvaamaton. Ja sen takia sen pitäisi olla niillekin, jotka ei ole kiinnostuneet sinänsä eläimistä, niin sen pitäisi olla niin kuin tärkeä alue käsitellä ja kritisoida. Ja että eläinten työn näkeminen luonnollisena ja ei lisäarvoa tuottavana on sosiaalisesti rakennettu. Eli me ollaan niin sisäistetty se ajatus, että eläimet vaan tekee sitä, mitä ne tekee niissä laitoksissa. Että ne tekisivät sitä muutenkin. Ja se on ihan sama, että vaikka ne tekee sitä niissä laitoksissa, niin tämä on tavallaan niin kuin rakennettu. Tämä on rakennettu. Tämä on vähän niin kuin tämä Marxin hidden abode. Siellä itse asiassa siellä rakenteessa tapahtuu se riisto. Meille näytetään se jotenkin niin kuin tällaisena neutraalina ja vapaana valintana, vaikka itse asiassa siellä on riistorakenteet taustalla. Ja sen purkaminen, tämän luonnollistamisen purkaminen, ja myös tämä, mihin mä menen sitten tässä lopuksi, tämä kysymys lisäarvon tuottamisesta eläinten työn suhteen on sellainen, mikä vaatii niin kuin enemmän pohdintaa. Ja sitten tärkeää on tämä, että eläimellistämisellä on rakenteellinen rooli kapitalismista. Eli mä ajattelen näin, että tämä ihmiseläin eronteko oikeuttaa työn alueita. Eli englanniksi mä sanoisin, että the human animal divide justifies different labor regimes. Eli tämä eläimellistäminen, eli oikeastaan tämä ideologinen antropocentrismi, jossa jotkut nähdään varsinaisina ihmisinä ja jotkut vähemmän ja vähemmän ja vähemmän ja niin edespäin, niin oikeuttaa sitten erilaisen työn näkeminen ei tuottavana, vapaasti saatavilla olevana, erilaiset niin kuin pakkotyön, halpatyön, siirtotyön, orjatyön, eläintyön niin kuin muodot. Eli tämä ihmiseläineronteko on itse asiassa hirveän tärkeä mekanismi
Ja niin kuin, rodullistava kapitalismi on tietysti keskeinen käsite kapitalismin analyysissä, mutta mä ajattelen tätä vielä niin kuin laajemmin niin, että tämä ihmiseläin eronteko itse asiassa käsittää niin kuin kaikki kehot. Ehkä nyt ei mennä kasveihin. Se on sitten niin kuin, sit mennään kasveihin ja solutasolle ja muuten sekin biokapitalismi liittyy tähän, mutta että tähän liittyy nyt ehkä tähän ihmiseläin erontekoon nimenomaan kaikki esimerkiksi hoivatyö tai synnyttävät kehot ja ei vaan rodullistaminen. Mutta eli näiden takia tarvittaisiin tavallaan laajennettu ja ikään kuin posthumanisoitu teoria kapitalismista. Teoria, joka näkee työn ja arvontuotannon ja luokkataistelun myös monilajisuuden näkökulmasta. Eli ei ajatella, että on ihmiset ja muut lajit, vaan että millä tavalla se, niin kuin, että kaikki luokat on itse asiassa monilajisia. Yläluokki on monilajinen, mutta tietysti alaluokissa on enemmän monilajista porukkaa, mutta et meidän pitää jollain tavalla pystyä identifoitumaan ja näkemään, millä tavalla meidän eri tilanteet on itse asiassa jaettu eri lajisten henkilöiden ja toimijoiden kesken, että nämä jaot ei mene niin kuin lajirajojen mukaan. Ja mun tämmöiset teoreettiset tavoitteet tässä on ollut niin kuin kaksinaiset, eli toisaalta kitkeä tai haastaa marksilaisesta perinteistä näitä ihmiskeskeisiä elementtejä, jotka ei vastaa nykytietoa lajien välisistä suhteista. Eli paljon siitä on niin kuin ihan siis tosi vanhaa kamaa, eli niin kuin ei enää kestä aikaa. Ja sitten toisaalta analyysin niin kuin, metodit on hirveän hyödylliset, eli ehdottomasti niin kuin käyttää sitä tavallaan siis sitä marksilaisesta perinteistä tulevaa rakennetta tarkastelemalla sitä kapitalismia, jota yritetään niin kuin ajaa alas. Mutta laajentaa sitä työn käsitettä ja työn arvoteoriaa niin, että otetaan huomioon myös toislajisten tekemä esimerkiksi metabolinen työ ja sen niin kuin erityispiirteet. Eli toisaalta purkaa ja toisaalta niin kuin rakentaa ja vahvistaa ja laajentaa. Ja nyt mä menen vähän tähän teoriaan vielä syvemmin. Eli marksismi tietysti on humanismia, kasvaa humanismin perinteestä ja siellä on hirveän vahvana tällainen ajatus siitä niin kuin ihmisyydestä ja progressiivisuudesta ja kehityksestä ja tietty kehitysuskon ajatus ja myös siellä niin kuin ihmislajin erityisyyden ajatus. Ja siitä on nyt omanlaisensa kiista niin kuin tuolla teorian diskurssien marginaaleissa, että onko Marx antroposentrinen vai eikö Marx ole antroposentrinen ja nimenomaan suhteessa toislaisiin eläimiin. Tällaisia klassisia esimerkkejä on Ted Benton, joka haastaa, että Marx on siis suorastaan niin kuin äärispesisti ja niin kuin human supremacist. John Bellamy Foster sanoi, että tässä on ehkä tämmöinen niin kuin harmaa jako, että ei puhuta niin kuin kategorisista eroista ihmisen ja toisten lajien välillä Marxin ajattelussa, vaan on niin kuin asteeroista kysymys, että hän ei ollut spesisti, vaan korosti vain sitä, että ihmiset ovat erilaisia kuin ehkä muut, mutta ei välttämättä parempia. Christian Starche ehdottaa sitten taas, että Marx tarkasteli ihmiseläinerontekoa siten, kun se esiintyy kapitalismin kehyksessä, eli miten se ero on niin kuin tosiasia siinä, miten kapitalismi niin kuin käsittää ja käsittelee ei-inhimillisiä ja inhimillisiä kehoja. Ja siellä on paljon niin kuin sitten tämä otetaan kaikki yksi. No, mutta tämä toinen kohta, niin ihmiskeskeinen ontologia, eli paljon siis tästä marksilaisen teorian niin kuin ajatuksesta siitä, että mitä niin kuin, koska siis ei pelkästään näitä työnarvoteoriaa, vaan myös se tietty ajatus niin kuin mä en tiedä mikä suomeksi, alienation, vieraantuneisuus, on niin kuin se moraalinen, se on se niin kuin moraalinen paha, joka tapahtuu. Se ei ole vaan se, että viedään rahat ja riistetään niin kuin työaikaa, vaan se, että riistetään aikaa, jonka voisi käyttää siihen, että tekisi jotain ihan muuta, tekisi jotain, mikä olisi niin kuin mielekästä ihmisen oman kehittymisen kannalta. Eli tämä ontologia siitä, että mitä on ihmisyys, mikä on ihmisen todellinen todentuminen, niin kuin täydellistyminen, on hirveän keskeistä tälle kapitalismin kritiikille. Eli kapitalismissa niin kuin paha on juuri se, että se niin kuin katkaisee ja estää meiltä täydellistymisen, niin kuin fulfillment tai niin kuin full realization niin kuin ihmisinä. Ja paljon tästä
tästä niin kuin juontaa sinne economic manuscriptseihin, mitkä mä en tiedä mikä se on suomeksi, jossa nuori Marx artikuloi ihmisen niin kuin, ikään kuin tästä species being, eli ehkä tämmöinen niin kuin lajiominaisuus, mikä tulee saksalaisilta filosofeilta ja jota hän sitten kehittelee eteenpäin. Mutta ajatus siitä, että ihminen on etenkin olemuksellisesti lajina niin kuin sellainen, että meillä on tällainen niin kuin avoin suhde olevaan, avoin suhde tulevaisuuteen ja avoin suhde olevaan. Se ei ole niin kuin ennalta määritetty, me ei ole fiksattu siihen biologiaan, vaan meillä on niin kuin jonkinnäköinen avoimuus siinä, mitä me voidaan olla ja me voidaan valita, minkälaisia asioita me voidaan olla. Ja kun taas ja kuvitella asioita mielessämme ennen kuin me lähdetään niitä rakentamaan. Että meillä on tämmöisiä tavalla erityispiirteitä, kun taas sitten oletetaan tässä humanistisessa perinteessä, että toislaisilla eläimillä ei ole, että he on ikään kuin fiksaantuneita siihen, miten heidät on ohjelmoitu, ja ne menee kuin juna sitä pitkin eteenpäin, ja niin kuin that's it. Että on tällainen niin kuin kategorinen ero, äh, ihmisen ja toislaisten eläinten välillä niin kuin ontologisesti, mikä sitten tarkoittaa ikään kuin sitä, että ja tämä on minusta hirveän tärkeä pointti, koska sit jos ajatellaan sitä, että millä tavalla vieraantuminen, enkä tosiaan tiedä, onko tämä oikea sana suomeksi, mutta alienation, että siinä on niin kuin hirveän iso suhde siihen, miten me ajatellaan vapautta ja millä tavalla vapaus ilmenee näissä teorioissa ja ihmisen vapaus. Eli lähtökohtana on niin kuin ajatus siitä, että ihmisellä on kyky olla vapaa. Ja silloin työn ja vapaa-ajan välinen ero esimerkiksi tulee hirveän merkittäväksi. On työaikaa ja se on merkittävä myös työn arvoteorian näkökulmasta. Eli työn arvoteorian näkökulmasta nimenomaan annan ilmaiseksi aikaani. Kapitalismi ottaa ilmaiseksi minulta työaikaani, jonka tuotan hänelle arvoa, ja tämän ajan voisin käyttää johonkin muuhun. Eli se ei ole vain se raha, vaan se on nimenomaan se aika, jonka voisin käyttää johonkin muuhun. No nyt jos ajatellaan, että eläimellä ei ole tällaista työn ja vapaa-ajan välistä rajaa, vaan eläimet on ikään kuin kokonaan niin kuin immersed, sidottu siihen elämää ylläpitävään toimintaan, eli syömiseen, lisääntymiseen, nukkumiseen, niin edespäin. Niin silloin niin kuin ajatellaan myös sitä, että eläimet on sellaisia olentoja, joilla ikään kuin ei ole vapautta tässä mielessä. Että ne tekee sitä joka tapauksessa. Että sillä ei ikään kuin ole väliä, tekeekö ne sitä jossain pellolla keskenään vai tekeekö ne sitä jossain tallissa ihmisen toimesta, koska ne ikään kuin tekisi joka tapauksessa tätä samaa asiaa. Nyt silloin se tarkoittaa sitä, että eläin ikään kuin metaforisesti myös näyttäytyy sellaisena olentona, joka on niin kuin vapauden tuolla puolen. Että se on olento, jolle vapaus ei ole niin kuin käsitteenä merkityksellinen ollenkaan. Jolloin voidaan ajatella myös, että eläintä ei voi riistää, koska siltä ei voi mitään ottaa pois, koska se tekisi sitä samaa asiaa anyways. Ja tämä mä luulen, että tämä on sellainen ajatus, joka on tosi syvällä meidän kulttuurissa. Se ei ole vaan syvällä kapitalistin sairaassa mielessä, vaan se on syvällä niin kuin meidän kulttuurissa, että millä tavalla ajatellaan, että mitä toislaiset eläimet niin kuin oikeasti ontologisesti jotenkin on. Eli tämä sitten virtaa sitten sellaisiin esimerkiksi, kun puhutaan ihmisistä, jotka on orjuutetuista ihmisistä ja miten heidät on alistettu eläimen asemaan, niin silloin nimenomaan nähdään, että tämä eläimen asemaan alistaminen ei ole vain se fyysinen väkivalta ja vapauden riisto, vaan se on se ontologinen väkivalta nähdä ihminen sellaisena, joka ikään kuin ei edes tarvitsisi mitään vapautta. Ei ole mitään eroa työn ja vapaa-ajan välillä. Eli tämmöinen ontologinen väkivalta, joka liittyy tähän, miten me nähdään toislaiset eläimet, on minusta hirveän keskeinen täällä. Ja sitten kolmas juttu, mikä liittyy tähän ontologiaan, on ajatus niin kuin siitä vastarinnan muodosta. Eli tässä perinteisessä sosialistisessa marksilaisessa teoriassa ainakin nähdään, että se on nimenomaan ihmisen kyky yhdessä organisoitua ja niin kuin nähdä myös, niin kuin, paitsi niin kuin tämä species being liittyy myös sellaisen kykyyn tavallaan nähdä, että miten me kehitytään lajina niin kuin yhdessä. Me mennään kuuhun vaikka, niin kuin minä olen käynyt kuussa, mutta olemme silti käyneet kuussa. Ja meillä on joku tällainen ajatus siitä, että me lajina kehitytään. Niin tämä ajatus myös tästä kollektiivisesta joukkovoimasta on hirveän keskeinen myös ajatukselle niin kuin luokkataistelulle, että me voidaan yhdessä poliittisesti organisoitua, kun taas eläinten vastarinta nähdään niin kuin yksilöllisenä. Ne vastustaa ehkä sitä nimenomaista kohtelua, jota he saa, mutta he ei pysty niin kuin poliittisesti organisoitumaan. Eli näitä eri tavat tavallaan, miten ontologisesti on ajateltu, että millä tavalla eläimet ei voi olla poliittisia subjekteja, poliittisia antikapitalistisia subjekteja, koska ne ei niin kuin ikään kuin kykene.
Ja sitten vielä kolmas kohta on se, että miten niin kuin, tavallaan eläimet on ajateltu, että mitä ne on kapitalismilla. No sitten on ajateltu, ähm, että ne on ehkä hetkinen, että ne on ehkä ennen kaikkea raaka-ainetta. Ne ostetaan niin kuin raaka-ainetta tai sitten ne on tuotantovälineitä. Että ei sillä ole väliä, että onko se muuli vai onko se kone, se on tuotantoväline. Tai sitten on ajateltu, että niin kuin John Bellamy Foster teorisoi, tämä perustuu tähän Marxin metabolismin ajatukseen, että Foster lähtee siitä, että tämä kapitalismi tuottaa tämmöisen niin kuin metabolisen rift, niin kuin tällaisen murtuman tai poikkeaman, niin kuin, ehkä murtuman, jossa tämä luonnon ja ihmisen luonnollisen aineenvaihdunnan kiertokulku menee niin kuin epätasapainoon. Ja otetaan vaikka maaseudulta ruokaa, vihanneksia, tuodaan ne kaupunkiin ja sitten kun ne tulee kaupunkiin, niin ne ravinteet ei palaa enää ravitsemaan maaperää, vaan maaperä köyhtyy ja tuotanto joutuu siirtymään muualle ja näin tavallaan se koko systeemi menee niin kuin pois tasapainosta. Ekomarksismi, joka on nyt kuumaa tavaraa ja hyvä niin, mutta siinäkään niin kuin eläinten erityistä asemaa ei artikuloida, eli Nancy Fraserilla vaikka on paljon, esimerkiksi Cannibal Capitalism-kirjassa, hän kirjoittaa paljon niin kuin siitä, miten luontoon suhtaudutaan, että miten se niin kuin luonnon expropriaatio, eli se, että luontoon suhtaudutaan, niin kuin se on, hän sanoi, että tap and drain, että sieltä otetaan ja sinne dumpataan jätteet, mutta siitä ei tarvitse niin kuin sen enempää, se on niin kuin ilmasta palvelua sieltä ottaa ja sieltä sinne dumpata. Kohei Saiton työ tietysti, mutta hänkään ei niin kuin eläinkysymystä erikseen käsittele, ja sama Jason W. Mooren työ, joka on tärkeitä ekomarksismin tai ekososialismin teoreetikkoja, niin eläimet niin kuin ikään kuin pakataan osaksi tätä yleistä niin kuin luontoa, mutta niitä ei niin kuin ajatella jotenkin erikseen. Eli mä ajattelen sitten niin, että tämä ihmiskeskeisyyden painolaisten purkaminen olisi ensinnäkin tämä species being, tämä on niin kuin epärelevanttia, ei mennä siihen syvemmin, mutta siellä on paljon sellaista, joka ei ole niin kuin, eikä tunnu niin kuin relevantilta niin kuin tämän kysymyksen näkökulmasta, että jos pitäisi keksiä jonkinnäköinen kehys, jonka kautta me voidaan tätä asiaa käsitellä niin kuin kunnolla. Sitten tämä vieraantuminen, kysymys vapaudesta ajateltava uudestaan, eli ehdottomasti just niin, että on niin kuin ymmärrettävä, että toislaisilla eläimillä ilman muuta on vapauden kokemus ja pakkotyön ja ei-työn välisen eron ymmärrys. Että ei ole niin kuin, että siellä on niin kuin sellainen ontologinen väkivalta, joka kohdistuu heihin, jos heitä niin kuin ajatellaan näin. Ja sitten resistanssin kohdalta eläinten passiivisuus on pitkälti rakennettua. Se niin kuin ennenkin tuotantolaitoksissa se eläinten, anteeksi nyt täällä yksi eläin vaati huomiota. Eläinten passiivisuus on rakennettua sillä tavalla, että niiden vastarintaan käytetään aivan mieletön määrä voimavaroja. Niin kuin on verkkoja, sähköpiiskoja, niin kuin erilaisia taltuttimia ja aitoja ja niin kuin betonirakenteita, jotta saadaan se resistanssi niin kuin pysymään kasassa. Eli nähdään niin kuin tavallaan se, että se on antikapitalistista vastarintaa, kun ne yrittää päästä sieltä pois. Ja sitten tietysti tämä perinteinen posthumanismin avain, eli ei-inhimillisen toimijuuden näkeminen, eli nähdään tavallaan, että millä tavalla he on osa tätä toimijana, osa tätä koko toimintatapaa. Ja nyt tärkeä osa tässä on tämä työn arvoteorian uudistaminen ja eläinten työn näkyväksi tekeminen, eli toisaalta kun puretaan sitä tavallaan ihmiskeskeisyyttä, niin toisaalta niin kuin isot keskustelut on käynnissä marginaaleissa, suuret tärkeät keskustelut marginaaleissa, toivottavasti tulee valtavirtaan. Kysymys eläinten toimijuudesta ja myös eläinten työstä, että mitä on eläinten työ. Mä menen aika nopeasti, koska mä tajun, että me aloitettiin vähän myöhässä, niin loppuu aika muuten. Eli Jocelyn Porcher ja Alistair Cochrane esimerkiksi on kirjoittanut siitä, että millä tavalla niin kuin eläinten näkökulmasta he on toimijoita. Esimerkiksi niin kuin maitotilalla, jos lehmä ei halua mennä sinne, niin jos lehmä ei halua tehdä sitä työtä, niin se työ ei tule tehdyksi. Eli se on niin kuin ihan selvästi toimijoita siinä kehyksessä. Ja Alasdair Cochrane on miettinyt sitä, että no mikä voisi olla sitten niin kuin hyvää työtä, minkälaiset ominaisuudet voisi olla sellaisia, että voisiko ajatella, että eläimet voi
tehdä hyvää työtä. Ja mä näen, että tämä ehkä nyt, ehkä koiriin voisi päteä tällainen, että heillä on jonkinnäköinen mielekäs tehtävä, he saa vapaasti valita, mitä he tekevät, heillä on mielekäs, he saa arvostusta siitä työstä ja niin edespäin. On vaikea kuvitella kauhean monia muita eläimiä näin. Sitten kysymys siitä, että no onko eläimet työväkeä? Jason Fibalilla on pari hirveän klassista artikkelia, joissa hän argumentoi, että eläimet on osa työväkeä, että eläimet on kirjaimellisesti rakentanut sen maailman, jossa me eletään omalla työllään ja haastaa sitä, että minkä takia niin kuin vasemmisto ei näe eläimiä työväkenä. Christian Stake on eri mieltä ja sanoo, että eläimet ei voi olla työväkeä, koska työväkeen perinteisesti liittyy ajatus siitä hyödykkeistetystä työstä. Eli kapitalistiset suhteet on nimenomaan niitä suhteita, joissa ihminen on muodollisesti vapaa, eli on tasa-arvoinen kansalainen, voi myydä työtään kenelle tahansa markkinoilla ja sitten mutta on myös tai siis ironisesti vapaa siinä mielessä, että on vapaa myös siitä painolastista, että voisi itse elättää itsensä vaikka oman maaplänttinsä tuotteella tai niin edespäin. Eli on doubly free tässä mielessä. Ja koska eläimet ei osallistu siihen markkinoilla oman työnsä myymiseen, niin ei voi sanoa, että he on työväkeä varsinaisesti, vaan hän määrittelee ne, että ne on tällaisia super exploited living commodities, joiden työtä kyllä hyödynnetään, mutta jotka ei varsinaisesti ole niin kuin työläisiä. Tärkeä interventio tähän keskusteluun on tullut viime vuosina Dinesh Vadivelilta, joka on kirjoittanut Animals and Capital-kirjan. Ja hän argumentoi siinä, että nimenomaan tämmöinen ruokatuotantoeläinten työtä voi ajatella, niin kuin, että metabolinen työ itsessään on arvoa tuottavaa. Eli että eläimet tulee sinne tulee tuotantolaitokseen raakamateriaalina, mutta sen jälkeen ne tuottaa lisäarvoa työstämällä omaa kehoaan, joka realisoidaan siinä vaiheessa, kun nämä eläimet teurastetaan, jonka jälkeen sitten ihmistyö tuottaa siihen lisää lisäarvoa omalla työllään. Mutta se eläinten tekemän työn eläinten tekemän työ niin kuin itse asiassa tuottaa uutta arvoa markkinoille. Ja tämä on niin kuin valtavan tärkeä oivallus siinä tai argumentti siinä mielessä, että se selittää oikeastaan sen, että minkä takia voi ajatella, että eläintuotanto eksponentiaalisesti laajenee. Ei vaan siis kysynnän takia, eikä edes niin kuin tukiaisten takia, vaan sen takia, että siellä on, niin kuin hän sanoi, että eläimet on erittäin hyviä tuottamaan arvoa. Eli se eksponentiaalisesti laajenee sen takia, että siellä on 24/7 hyödynnettävissä oleva työvoima, jonka työpanosta voi koko ajan tehostaa ja tehostaa. Niiden työoloja koko ajan huonontaa ja huonontaa ja repiä niistä enemmän ja enemmän sitä työtä irti, mikä näkyy esimerkiksi siinä, että voidaan ajatella se, että eläinten, vaikka kanojen elämän niin kuin mahdollisimman nopean kasvun taustalla on se, että jos eläin on työläinen, niin sä et voi oikeastaan, ja se tekee 24/7 työtä, sä et voi oikeastaan tehostaa sen työpanosta millään muulla kuin lyhentää sen elämää, koska niin kauan kuin se on elossa, niin se on työvoimakustannus. Eli työvoimakustannusten leikkaaminen tapahtuu eläinteollisuudessa sillä tavalla, että sä lyhennät niiden työaikaa voi lyhentää ainoastaan, niin kuin tiivistä ainoastaan. Se työtä voi tehostaa ainoastaan niin kuin tekemällä niiden elämästä lyhyemmän. Ja tämähän on just se, mitä tapahtuu. Eli jos ajatellaan sitä tavallaan työn arvoteorian näkökulmasta, niin kaikessa tässä yhtäkkiä on niin kuin hirveästi, niin kuin, ei järkeä, siis tähän sairasta, mutta sillä tavalla kapitalismin näkökulmasta järkeä. Ja tämä kiinnostava referenssi tähän on David McNally, joka on racial capitalism, rodullistavan kapitalismin tutkija, joka on just kirjoittanut kirjan niin kuin, tästä plantaasiorjaekonomioista, ja hän piti book talkin ja siinä siis kirjassa argumentoi, että itse asiassa nämä plantaasiekonomiat on hänen näkökulmastaan niin kuin kapitalistisia ekonomioita, kun normaalisti on ajateltu, yleisesti ajatellaan, että ne ei ole, koska orjuutettu ihminen ei voi olla vapaa subjekti, joka myy markkinoilla omaa työtään ja niin edespäin, vaan se on niin kuin kirjanpidossa näkyy ehkä, että ostettiin ihminen ja se on kertaostos. Mutta se, mitä todellisuudessa tapahtuu, on se, että siihen joudutaan
investoimaan erinäköisiä kuluja ruokaan, asumiseen, lääkekuluja ja jopa niin kuin vuokraamaan ihmisiä ulos ja niin edespäin. Eli itse asiassa se on hyvin paljon niin kuin moninaisempi se ekonomia ja että itse asiassa sillä ei ole niin kuin väliä sillä, että onko nämä, saako nämä niin kuin rahapalkkaa vai ei. Ja tämä on sama argumentti, minkä Dinesh Vadivel haastaa, että itse asiassa eläimet saa palkansa niin kuin ruokana, että se ruoka on se tärkeä palkka ja sitä kautta voidaan ajatella, että ne on, niin kuin, ne on ihan samalla tavalla niin kuin työläisiä kuin muutkin. Ja tämä on hirveän tärkeä ja tosi kiinnostava pointti. Mä hyppään nyt, että mä ehditään lopettaa ennen kuin tunti vaihtuu. Mutta totta kai sitten tämä tuottavan ja ei-tuottavan työn välinen ero on niin kuin, konstruoitu. Eli tämä, niin kuin, tämä, mitä sanotaan wage fetishism, eli että ajatellaan, että vaan tämä niin kuin palkkatyö on niin kuin lisäarvoa tuottavaa ja kaikki muu työ on niin kuin jotain muuta tai sitä vaan riistetään, mutta se ei tuota niin kuin uutta arvoa markkinoille. Niin monethan niin kuin kirjoittajat, teoreetikot tätä haastaa, että millä tavalla tämä tuottavan ja ei-tuottavan työn välinen ero on konstruoitu. Ja sillä tavalla tämä oikeastaan pitäisi tälle eläinten työlle pitäisi tehdä sama asia, mikä Silvia Federici on tehnyt feminismille tai marksilaiselle feminismille ja niin kuin näyttänyt sen, että millä tavalla mikä se on niin kuin sukupuolitettu työ, hoivatyö, kotityö, synnyttäminen, niin edespäin on itse asiassa konstruoitu ei-tuottavaksi. Ja samalla tavalla voi ajatella, että niin kuin rodullistavan kapitalismin näkökulmassa, että miten tavalla luonnollistetaan tiettyjä työn regiimejä sillä, että teoreettisesti nähdään ikään kuin nämä prosessit luonnollisena. Ja sitten no ihan lyhyesti vaan, että tämä kapitalismin juuret on omistussuhteissa, eli mä näen, että tämä on historiallisesti niin kuin ihan sieltä alkupäästä lähtevää, että tämä lähtee 1500-luvulta, 1600-luvulta tämä kehitys, mikä on merkantilistinen kapitalismi suomeksi, mercantile capitalism. Mä teen nyt just projektia, jossa mä tutkin Hollannin Dutch East India West India Companyn niin kuin tämä eksoottisten eläinten kauppaa ja sitä niin kuin monilaista kauppaa, mitä tapahtui silloin 1700, 1600, 700, 800-luvuilla. Mutta se on ollut tosi iso niin kuin, tärkeä elementti siinä niissä kaupan rakenteissa, ei vain mausteet, vaan myös eksoottiset eläimet, miten ne on tuottanut tieteen kehittymistä silloin. Sitten tietysti lampaat, Englannissa yhteismaiden sulkeminen tapahtui, koska oli villamarkkinat, lampaat, valaiden pyynti, miten siitä saa rasvaa, energiaa, majavat, valuutta Yhdysvalloissa. Karja on ollut tosi tärkeä kolonialismin sodankäynnin väline. Sitten ehkä nykykanalat voi ajatella tämmöiset kafoton, tuotetaan halpaa lihaa, jotta saadaan työvoimakustannukset alas, ihmiselle syötetään halpaa hirveätä ruokaa. Miten nämä asiat on myös suhteessa. Sijat on ollut luokkasodan väline teollistumisessa hirveän tärkeä, tieteen eläinkokeet, lemmikit on valtava kasvava bisnes ja sitten tietysti biokapitalismi ja siihen on sitten niin kuin omat kysymyksensä, mutta tavallaan tämä ajatus siitä, että eläinten ja elämän niin kuin tuottavan kapasiteetin hyödyntäminen on tosi keskeistä. Ja sitten, että miten tämä eläimellistäminen on kapitalismin toimintaedellytys. Ja että se ei mene vaan niin, että on niin kuin ihminen huipulla ja toiset ihmiset ja sitten on eläimet ja näin, vaan että itse asiassa nyt esimerkiksi lemmikit on perheenjäseniä näin, mutta on enemmän ihmisiä, jotka on siellä niin kuin ihan pohjalla. Eli musta eläinoikeusliikkeen pitäisi myös niin kuin päästä sen spesismiajattelun niin kuin yli ja jotenkin hahmottaa sen, että nämä luokat on monilajisia ja jos me oikeasti ollaan niin kuin sitä kapitalismia koitetaan niin kuin nähdä se juurisyynä, niin silloin meidän pitää, niin kuin, me ei voida jäädä kiinni siihen niin kuin lajierotteluun. Ja no sitten lopuksi tämä monilainen työväenliike mun haaveissa tunnistaa toislajisten eläinten työn merkityksen, kyseenalaistaa ajatuksen eläinten metabolisesta tai muusta työstä luonnollisena, tunnistaa toislajisten eläinten vastarinnan antikapitalistisena vastarintana ja liittoutuu eri tavoin heidän kanssaan, on sitoutunut antirasistiseen tai ehkä tähän pitäisi sanoa, että ihmisoikeustyöhön ja näkee eläimellistämisen ja sosiaalisen
eriarvoisuuden osana samaa hierarkiaa. Ja sitten kehittää analyysiä erilaisille työn modaliteeteille, niin kuin molekyylitason työ tai reaktiivinen työ tai metabolinen työ tai reproduktiivinen työ tai voimatyö ja niin edespäin. Ja tarkastelee näitä niin kuin lajirajat ylittävänä. Eli ikään kuin miten pääoma meidät näkee. Kenet tahansahan voi laittaa mihin tahansa työhön. Se on niin kuin sosiaalispoliittinen päätös, että mitkä kehot ikään kuin tuotetaan like a rendered available niin kuin tuotannolle. Ja tässä ei voi niin siihen lajikysymykseen palata. Nyt ihan vaan lopuksi, nyt mulla ei ole enää aikaa, mutta mä teen tällaisen provokaation julisteita, jossa mä koitin sitten miettiä, että mitä tämä voisi tarkoittaa. Voi ei, nyt mulla on toi oma, ehkä toi on toi oma, no ei nyt näe, mutta mä en saa siirrettyä tätä, hetkinen, saan siirrettyä tuolta. Näitä julisteita. Mä aion tehdä nämä, laittaa ladattavaksi mun nettisivulta, eli sit, jos joku haluaa näitä, niin näitä ää, saa printata itselleen. Ja kiitos. Tämä just ehdin 4, ei varmaan ehditä keskustella, mutta mielellään on paikalla, jos on vielä halua jutella. Mutta kiitoksia.